No Pirko tässä, terve! Minä tässä sellaisella asialla onko? Minä on tuolla enää vähän tässä tukosko. Vissiin tuolta jostain tulee jotain noita siitepölyjä ja kohta se on pahemmasta vielä tässä tulos, niin tuo aika niin minä on ihan tukos tässä. Minä tuon Nenun kanssa ja se silmätkin on ihan hirveästi kutittaa ja me mennään nähdä välillä mitään. Me sit tässä on epätoivoisuuksissa niin kaikenlaista kokeilu ja nyt niin minulla on sit tässä tällä nenäkannukin ollut jo kokeilus ja ei siinä muuten mitään ihan silleen teknisesti muuten mä kaikki ihan kivasti, mutta sieltä ei tullut mitään ulos sieltä nokasta, että kaikkia jotenkin sinne niin kuin sisään, että me ei oikein tiedä, että mihin se kaikki vesi oikein niin kuin hävisi. Sitten minä olen tässä kaikki mahdolliset antihistamiinit ja on kokeiltu nuo nenäsuihkeet ja on silmätipat ja kaikki mitä minä vaan keksi on kokeiltu ja sitten niin minä sit ajattelin, että jos minä nyt vielä kokeilen sit tuot noit pilleikö pillit on ollut minulla aika hyvin sille aina aikaisemmin, niin nämä saattaisikin olla semmoset, että näin voisikin ehkä sit se nenukka aueta. Me sit täs ajattelin, että tässä saksasin nyt just tuosta pillistä palaan pois ja me tästä sit otan minun tuosta sirosta nenusta kiinni ja sit laita varovasti sen tuonne. Johan muuten aukeski. Joo, minä laitan tuon toisen vielä. Sukka! Tää olikin aikamoinen keksintö. Ainakin minun nokas toimii tosi hyvästi. Me tämänkin kulkee tälleen koko tuo kevää ja kaikki vuodet tästä eteenpäin, kun me tänne kekkasinkin. Joo. Mut ei muut kuin nähdään ja katsotaan, mitä mie sit seuraavalla kerralla kekkase. Moikka!